että minulla on oikein kunnia velipoika lausua tähän puhujan paikalle tähän jälkeen, kun Pimppa harvemmin käy kuitenkin täällä ja olemme iloisia. Kunhan tuli perjantaina tuolta, niin meillä on ollut erittäin hyvä aika yhdessä. On saatu sellaisia kivoja ja syviäkin neuvotteluja käydä, niin kuin veljekset tekee. Että nyt Timppa, ole hyvä ja te sitten johdata tuota ihan loppuun asti. Joo. Kiitos lämpimistä tervetuloa sanoista, velipoika Sakari. Raamattukin sanoo siellä psalmissa 133, että katso kuinka hyvä on, että veljekset sovussa asuvat. Sopu, keskinäinen kunnioitus ja rakkaus ja sopu, niin se on kyllä todellinen ja oli niin ihana lämmin tulla tänne, kun te kaikki hohkaatte semmoista jumalallista rakkautta ja lämpöä. Ja täällä on aivan käsittämättömän ihana ilmapiiri. Tuli ihan mieleen niin kuin tuota Pietari ja Jaakob ja Johannes, kun tuota noin, niin nämä kolme läheistä työtoveria niin oli Jeesuksen kanssa siellä kirkastusvuorella. Niin tuota, muistatte, että Elia, hengellinen jättiläinen, voi sanoa, että vanha testamentin yksi voimakkaimpia profeettoja. Muistatte, mitä Karmelvuorella tapahtui? Siellä piti saada näyttö sille, että kuka on Jumala, kun Baalin palvoja oli satoja ja vaikka kuinka paljon. Ja siellä ratkaistiin sitten se, että tuota noin, niin kumman puolella on todellinen elävä Jumala. Ja Elian puolella oli Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala, todellinen Jumala. Ja siellä sitten rukoiltiin ja tuota noin, niin odotettiin sitä, että kumpi Jumala vastaa tulella taivaasta. Ja te muistatte, mitä Baalin profeetat, ne teki kaikkia hokkuspokkusjuttuja ja yritti saada sitä tulta lankeamaan, mutta ei mitään tullut päinvastoin, että tuota noin, niin se tuota noin, niin entistä syvempään epätoivon ja ahdistukseen ne Baalin profeetat, että ne ei pystynyt näyttämään toteen, että heillä olisi elävä Jumala. Mutta sitten kun Elia ennen kuin alkoi rukoilemaan, niin sanoi, että pojat, pistäkää 7 kertaa tuota alttariin niin vettä täyteen, että se on varmasti kostean, että kukaan ei voi väittää, että kukaan ihminen jollakin hokkuspokkustempulla saisi tälle alttarille lankeamaan tulee. Ja niin ne kasteli se 7 kertaa ja se oli likomärkä. Ja sitten kun hän eli alkoi rukoilemaan ja pyysi Jumalaa ilmestymään ja näyttämään, kuka hän todellisuudessa on, että hän on tuleen Jumala, niin muistatte, että kuinka tuli lankes taivaasta ja tuota, no, niin sieltä tuli tuota, no, niin sellainen ratkaisu siihen, että tuota, no, niin kaikki joutuvat vaan toteamaan, että Elialla on aito, todellinen, alkuperäinen Jumala, joka on Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala ja meidän Jumala, jotka olemme täällä tänään. Ja tämmöinen valtava profeetta, joka sitten sai putsattua sen epäjumalan palvonnan ja kaikki se moraalittomuus, mikä siellä Israelin kansan keskellä oli, niin tällainen profeetta ilmestyi Jeesukselle. Musta on niin liikuttava, kun ajattelee tuo kertomuksen, mitä Raamattu meille kertoi, että Jeesus tiesi, että hänen kärsimystie alkaa ja se ei ollut suinkaan hänelle helppoa. Ja Raamattu kertoo, että Jumala lähetti taivaasta tämän tuliprofeetta Elian, joka tuli vahvistamaan Jeesus. Pietari, Jaakob ja Johannes, siinä nämä kolme Jeesuksen läheisintä opetuslasta, niin oli ihan niin lähellä Jeesusta, että he kuulivat kaiken, mitä he keskustelivat. Jeesus keskusteli Elian kanssa, Elias keskusteli Jeesuksen kanssa. Ja korvin kuultavalla tavalla kuuntelivat kaiken sen, mitä Elialla oli sanottavaa Jeesukselle. Ja se, mistä Raamattu kertoo, että Elia rohkaisi Jeesusta. Ja hänkin todella tarvitsi rohkaisua, koska hän tiesi, että mihinkä ristin kuolema on edessä ja kärsimykset on edessä ja näin. Mutta kaikesta huolimatta, niin Raamattu sanoi, että Jeesuksesta, että kun hän tuli tänne maailmaan, hänestä oli jo kirjakäärö kirjoitettu, Jumala, sinun tahtosi minä teen mielelläni. Eli hän oli jo alistunut heti ensimmäisestä hetkestä, kun hän syntyi sinne Betlehemin kaupunkiin, niin silloinkin hän varttui, niin hän tiesi, minkä tänne hän ylipäätään tuli tänne uhraamaan itsensä ja antamaan henkensä meidän syntiemme sovitukseksi. Ja sitten kerrotaan, että kun tämä valtava
neuvottelu, jonka kaltaista ei ole koskaan maailman historiassa käyty, mitä siellä Karmeluvuorella kävi Jeesuksen ja Elian välillä. Niin siinä laskeutui semmoinen kirkkauden pilvi, joka verhosi heidät. Sinne tuli myöskin nämä kolme kaveria, Jeesuksen läheiset opetuslapset, ne pääsivät siihen kirkkauteen sisälle ja sen pilven sisäpuolelle. Ja sitten kun he siinä olivat ja kuuntelivat tätä valtavaa keskustelua, niin Pietari, joka oli aina kaikista rohkein ja semmoinen evankelista sielua, niin sanoi, että Herra, meidän on tässä hyvä olla. Tehkäämme tähän kolme majaa. Sinulle yksi, meille yksi ja sitten Elialle yksi. Ja tällä tavalla, mutta Jeesus sitten, ja niinhän siinä sitten kävi, että sitten Elia lähti takaisin, hän oli oma tehtävänsä tehnyt ja rohkaissut Jeesusta ja pilvi vei hänen takaisin sinne taivaaseen, mistä hän oli tullut. Ja siihen jäi vain ja ainoastaan Karmeluvuorelle Jeesus yhdessä näiden kolmen opetuslapsen kanssa. Ja tässäkin oli semmoinen opetus, että näitä Jumalan käyttämiä ihmisiä, profeettoja, kuninkaita ja uskon miehiä ja naisia, niitä on ollut ja niitä tulee. Mutta meidän tulee ensisijaisesti kiinnittää meidän katseemme, meidän uskomme alkaja ja täyttäjä Jeesukseen Kristukseen. Eliat ja kaikki muut on toissijaisia siinä, mitä Jeesus on. Ja nyt tämän illan tarkoitus on se, että me koroitamme vain ja ainoastaan ihanaa Jeesus-nimeä. Ja hänen persoonansa, sitä kuka hän on. Ja me kiitetään Jumala siitä, että täällä mulla on ihan semmoinen voimakas tunne sisimmässäni, että Jumala tulee. Jotenkin viime päivinä kokenut sellaista Jumalan läsnäolo, että se on alkanut ihan uudella tavalla mun murtamaan. Ja tullut semmoinen syvempi nöyryys ja kunnioitus Jumalaa kohtaan. Ja kokee sen oman vähyyteeseen pienuutensa. Kiittää siitä, että pieni ihminen saa palvella suurta Jumalaa, jolla on valta ja jolla on voima. Tällä tavalla, että sellainen ihana tuntuma on, että Jumala tulee siunamaan. He tietää tasan tarkkaan sinut, minkälaisissa taistelussa sinä olet tullut. Voin sen verran vaan sanoa ja valottaa, että Sakarilla ja meillä ja meidän perheillä, siskoilla ja veljillä, meillä on ollut viime kuukaudet sellaista taistelua, että tuntuu, että koko helvetti on noussut takajaloille. Ja tuntuu, että saatan oikein raivonut nyt, että on hyökännyt niin rajusti kerta kaikkiaan. Mutta me tiedetään kaiken tämän hyökkäyksen keskellä, niin me tiedetään, että Jeesus on voittaja. Amen. Me tiedämme, että hänen kanssaan me voitamme. Hän ei jätä meitä koskaan silloin, kun kaikista kuumin on tuska ja taistelut ja tällä tavalla. Niin hän seisoo uskollisesti meidän vierellämme, niin kuin Samuli Sinen laulaa ihanasti, että yksin en kuljen hetkeäkään vierellä, aina mä Jeesuksen näen. On ihana, ystävät, tietää sen, että Jeesus on meidän vierellä. Jeesus ei jätä koskaan. Jeesus ei ole koskaan meitä vastaan. Jeesus on meidän uskollinen ja paras ystävä. Halleluja. Ja se, että me iloitaan ja riemutaan siitä, että myrskyä vaikka kuinka paljon, niin me tiedämme, että meidän vapahtajamme Jeesus myrsky keskellä siellä veneessä, niin hän on siellä. Ja silloin, kun Jeesus on meidän matkassamme ja Jeesus on meidän veneessämme, meidän elämässämme, niin silloin meillä ei ole mitään hätää. Jumalalle kiitos. Halleluja. Ja nyt me ihan rukoilemme ja sitten käymme tutkimaan Jumalan sanaa. Rakas Jeesus, me kiitetään, palvotaan ja kunnioitetaan ja ylistetään sinua siitä, että sinä olet läsnä. Vapahtaja Jeesus, ylistetty olkoon sinun nimesi. Sinä olet ensimmäinen ja sinä olet viimeinen. Viimeistenkin luona lupasit olla sama, muuttumaton Jeesus. Ja kiitämme siitä, että sinä kosketat meitä, Jeesus. Sinä näet, että täällä on niin paljon sellaista tarvetta, sellaista tuskaa, sellaista epätoivoakin jopa, ja ahdistusta ja masennusta ja kaikkia näitä tekijöitä, mitä tämä ihmiselämä niin monikirjoinen sellainen tuo tullessaan, niin kuin laulutekijä sanoi, että vuoroin mua suru ilokohta, vuoroin tunne tuskaa onnea. Heidän silloin, kun ne tuskaiset päivät on, niin on valtava tietää, että sinä Jeesus olet meitä niin lähellä.
Sinä et jätä meitä koskaan yksin taistelemaan myrskyjen keskelle, vaan sinä olet enemmän kuin valmis nousemaan ja sanomaan myrskylle ja tuulelle, vaikene ja ole hiljaa, ja heti tulee tyyni. Kiitos Jeesus, että sinä tyynytät täällä olevien monien rakkaiden ystävien elämässä olevat myrskyt, ahdistukset ja epätoivokin jopa. Kiitos, että sinulta lähtee vain yksi sana, vaikene ja ole hiljaa. Niin kiitos Jeesus, että tulee tyyni, ja kiitos, että myrskyt väistyy. Jeesuksen nimessä me kaikki satamme uskon kilven, jolla me sammutamme kaikki paha palavat puolet ja kaikki suoritettamme pysymme pystyssä. Jeesus, me lupaamme sinulle. Me annamme sinulle kaiken kunnian, kaiken kiitoksen ja kaiken ylistyksen. Me tiedämme, että sinä et ole koskaan jakanut kenenkään ihmisen kanssa kunniaasi. Sinun kunniasi on täysin 100-prosenttisesti jakamaton. Sinä et koskaan tule jakamaan kenenkään ihmisen kohdalla kunniaasi. Se on yksin oikeudella Jumala. Ja sen tähden me rukoilemme niin kuin Daavid muinoin. Herra, älä meilistys ja kunnia kaikista sinun teoistasi, niin kuin Daavid sanoi, että Jumala saisi itse iloita ja riemuita kättensä töistä ja teoista. Ja sen tähden me kiitetään siitä, että Herra, heti kun me koemme jumalallisia ihmeitä, jotka ovat niin arkitodellisuutta sinulle, Jumala, sinä olet ihmeiden Jumala. Raamattu on ihmeellisin kirja koko maailman kaikkeudessa. Ja Raamattu on täynnä alkulehdiltä loppu viimeisille lehdille. Täynnä Jumalan ihmeitä, jota sinä olet tehnyt, Herra. Ja sen tähden me etsimme tänä päivänä Jeesusta, jolla on kyky ja valta ja voima. Silmän räpäyksessä muuttaa meidän elämämme tilanteen. Jeesuksen nimessä. Ja kiitos, että olet uskollinen. Ja me uskomme ja me vaan luotamme ja me tiedämme. Sinä, Jeesus, tulet koskettamaan monia ja ilmestymään monia. Ja sinulle tulee kaikesta kunnia, kiitos ja ylistys. Jeesuksen nimessä. Sanotaan kaikki yhteen ääneen. Aamen. Halleluja. Halleluja. Kiitos, Jeesus. Olen voimakkaasti laskeutu tässä, on oltu monet tunnit Herran läsnäolossa, niin mä en tiedä mitään sen ihanampaa kuin saada olla rukouksen ilmapiirissä ja hengessä. Mennä niin kuin Jeesus sanoi, että mene kammiosi, sulje ovesi ja etsi Jumalaasi, anna hänelle aikaa ja seurustele hänen kanssa. Ajatelkaa, me saadaan oikein läheisessä yhteydessä niin keskustella ja neuvotella koko maailman kaikkeuden luojan ja ylläpitäjän, itsensä Jumalan, jolla on valta ja voima, niin saada hänen kanssaan kommunikoida, puhua hänelle, rukoilla ja odottaa niin, että hän puhuisi meille. Ja nyt tässä mä haluan oikein tuoda muutamia oikein käytännön esimerkkejä sille, että kun Jumala avaa meidän korvamme kuulemaan hänen äänensä. Joo. Me tiedämme, että Jumala on puhuva Jumala. Mä muistan, kun me oltiin lähetys matkalla tuolla Casablancassa Marokossa, niin siinä kaupungissa evankelioitiin erikoisesti nuoria, jotka oli erittäin avoimia hengellisille asioille. Ja siellä kadulla, kun tapasimme nuoria, siinäkin oli kolmen hengen nuorisoryhmä, joku 6-17-vuotiaita poikia, niin ne rupesi puhumaan meille ja sanoin, että kun me ihmettelin, että kun te kerrotte niin elävästi, että te olette keskustelleet, niin kuin mä sanoin heille, että tiedättekö pojat, että mä tänä aamuna keskustelin Jumalan kanssa. Jumala puhui minulle. Niin pojat sanoi, että tämä on heille ihan uutta. He on menneet isän kanssa moskeaan vuosi toisensa jälkeen. Ja me ollaan rukoitu sitä Allahia. Ja miten käsittämätöntä on, että miten te voitte sanoa, että teidän Jumalanne ottaa yhteyttä teihin, kun me olemme vuosi toisensa jälkeen epätoivoisesti yrittäneet saada yhteyttä siihen Allahiin. Se on ollut yksin puhelua. Me olemme vain puhuneet, me olemme vain rukoilleet, me olemme yrittäneet lähestyä häntä, mutta hän ei ole koskaan puhunut meille yhtään ainutta sanaa. Amen. Joo. Ja se, että nämä nuoret sanoivat, että me olemme kyllästyneet tällaiseen islamin oppiin ja tämmöiseen islam-uskontoon, koska se ei anna meille yhtään mitään. Ja sitten sanovat, että kun me ollaan niin väsytty siihen ja petytty siihen, niin me ei enää mennä isän kanssa sinne moskeijaan, vaan me olemme alkaneet kiinnostumaan kaikista länsimaisista ja varsinkin amerikkalaisista jutuista. No se nyt ei niin hyvä tietystikään ole, mutta he pettyivät ja kyllästyivät siihen, että Jumala ei kuulu. Mutta ystävät, on ihana me kristityt. Meillä on kunnia ja ihana etuoikeus, että me saadaan kommunikoida, saadaan puhua. Ja me saamme, että se ei ole sitä yksin puhelua, vaan se on sitä, että Jumala
puhuu heille. Mä oon elämässäni kuullut ihan kuultavalla, korvin kuultavalla äänellä, kun Jumala on puhunut monissa eri yhteyksissä ja tilanteissa. Kyllä. Ja mä sanon, että en ole koskaan elämässäni aikaisemmin kuullut niin kaunista ääntä. Jumalalla Jeesuksella on maailman kaunein ääni. Se, millä tavalla hän puhuu, se on jotakin niin käsittämätöntä, että sitä ei pysty edes kuvaamaan, kuinka ihanaa se on. Saada kuulla, kun hän puhuu. Jumalalle kiitos. Ja nyt ennen kuin mä tästä Jumalan raamatun, Jumalan sanan arvovallasta puhun teille, niin mä haluan kertoa vain teille yhden esimerkin tähän alkuun siitä, että mikä valtava voima on raamatussa Jumalan sanassa. Kaikki tiedämme, että on olemassa semmoinen kansainvälinen lähetysorganisaatio kuin Gideon veljet, Gideonit, jotka jakavat ympäri maailmaa ja ovat jakaneet kymmenissä, sadoissa eri maissa miljoonia ja jälleen miljoonia uusia testamentteja. Varmaan tekin muistatte koulusta, kun olitte, niin Gideonit tulivat vierailulle teidän luokkaan ja lahjoittivat teille kaikille uudet testamentit. Ja sitten osa nuorista alkoi heti lukemaan, toiset eivät. Ja tällä tavalla. No, nyt oltiin Kolumbiassa ja siellä Gideonit vierailivat siellä koulussa semmoisia 8-9-vuotiaita pieniä tyttöjä ja poikia. Ja yksi ihana tyttö sai sitten näiltä Gideon veljiltä semmoisen uuden testamentin. Ja hän oli aivan onnessaan, kun hän tulee kotiin. Alkaa ilolla, suurella ilolla spontaanisti kertomaan isälleen ja äidilleen, että meillä kävi semmoisia vieraita tuolla, jotka antoivat meille tämmöisen Jumalan kirjan. Ja kehottivat meitä lukemaan Jumalan kirjaa. Että siitä kirjasta te saatte siunaukset, te saatte siunauksen ja suojeluksen ja varjeluksen ja ennen kaikkea viisauden. Onkohan siellä tuo? Ja tämä tyttö, kun hän innokkaasti kertoo tätä, niin yhtäkkiä hänen isä, joku outo meni häneen. Ja hän aivan niin kuin hyökkää pientä tyttöä vastaan ja sanoi, repäisee sen kirjan Uuden testamentin tämän tytön kädestä ja sanoi, ja tätä kirjaa ei tässä kodissa lueta. Ehdoton tällainen kielto, raamatun vastaisuus. Ja tyttö oli hyvin murheellinen, mutta isä kumminkin antoi sen hänelle takaisin ja tyttö meni omaan huoneeseen. Ja sitten salaa isältä luki päivä toisensa jälkeen sitä raamattua. Kunnes sitten yhtenä aamuna isä oli semmoisella kaivoksella töissä, meni aina joka aamu sinne töihin ja tällä tavalla, niin Jumala puhui tälle pienelle tytölle, laita se uusi testamentti sinne isän laukkuun, kassiin, jossa hänellä oli eväät sitä päivää varten. Ja tyttö teki heti työtä käskettyä. Hän kuuli Jumalan äänen, joka kehoitti tällä tavalla toimimaan. Ja hän laittaa sen Uuden testamentin sinne ja isä ei ollut sitä huomannut, kun hän oli jo laittanut sinne eväät. Ja niin hän lähti sinä päivänä töihin, niin kuin aina ennenkin. Ajatelkaa, Jumala näki ja tiesi etukäteen, mitä siellä tapahtuu. Siellä louhoksella tuli sellainen, alkoi yhtäkkiä seinämät murtumaan ja tuli aivan kaos siellä, kun sinne jäi loukkuun. Tämän, juuri sillä alueella, missä isä näiden viiden miehen kanssa louhivat siellä kalliosta, niin he jäivät sinne loukkuun. Ja he epätoivoisesti huusivat ja toivoivat, että auttajat pääsisivät mahdollisimman nopeasti heitä vapauttamaan sieltä, mutta siellä oli niin paksut kerrokset, niitä vöhkäleitä ja niitä valtavia kivimassoja, että päivä toisensa jälkeen meni ja huudot alkoivat vaikenemaan ja he eivät yksinkertaisesti selvinneet sieltä. Kaikki nämä viisi miestä kuoli. Vaikka ne yrittivät avustajat tekemään kaikkea, mutta he eivät kerille. Sitten meni vielä muutama päivä ja sitten lopulta he pääsivät sinne. Ja se yllätys, mikä siellä oli, se oli jotakin sydäntä murtavaa. Kaikki miehet oli viisi miestä siellä ringissä. Kaikilla oli kädet ristissä. Olivat jättäneet keskelle sitä rinkiä sen Uuden testamentin. Ja kaikki miehet oli kirjoittanut, kun se juuri tämä isä, joka oli tyttäreltä saanut tämän Uuden testamentin, niin hän kirjoitti siihen tekstin kanteen ja sanoi, että
me kaikki viisi miestä luimme yhdessä täällä tätä Uutta testamenttia ja tätä kirjaa. Ja me kaikki annoimme elämän Jeesukselle. Kiitos Jumalalle. Vaan voitte arvata, mitä tämä tyttö koki sisimmässä. Mitä äiti koki. Hänen vaimonsa koki sisimmässä. Kun hän tiesi, että vaikka hän joutui luopumaan miehestä, mutta äiti tuli uskoon, tyttö tuli uskoon. Ja niin kuin kerroin, niin kaikki nämä viisi miestä ne oli vielä allekirjoittanut sen tekstin alle, kun ne kirjoittivat siihen, että kaikki annoimme elämämme Jeesukselle, luettuamme tätä kirjaa. Ja jokainen omalla käsialalla laittoi allekirjoituksen siihen, että olivat elämässä Jeesukselle. Tästä me ystävät näemme, että Raamattu on Jumalan sana, jossa on henki ja jossa on elämä, joka pystyy tällaisissakin tilanteissa tuomaan toivon, että tukehtumalla miehet todennäköisesti kuolivat, koska sieltä loppui happi. Niin tämmöisessäkin tilanteessa se on yksi järkyttävimmistä kuolemista, mihin ihminen kuolee, jos hän tukehtumalla kuolee. Ja tämän kaiken keskellä, niin siellä oli Jumalan kirja. Siellä oli Jumalan sana, joka vaikutti, joka avasi heidän sydämensä. Ja se päättyi siihen, että tämä tyttö ja hänen äitinsä, heillä on ihana jälleen näkemisen suloinen toivo ja tietoisuus siitä, että isä nähdään vielä, isä kohdataan vielä. Isän kanssa saadaan viettää ikuisuus taivaassa Jeesuksen kanssa. Ei mikään muu kirja maailmassa, vaikka sinne olisi minkälainen kirja jäänyt, niin ei olisi voinut tuoda sitä ihanaa toivoa ja lohtua siitä, mistä Raamattu nimenomaan sanoi. Sanalaskujen kirjan 4. luvussa Jumala oikein kehottaa ja pyytää meitä toimimaan tällä tavalla tämän kirjan, tämän Raamatun kanssa. Ja kuunnelkaapa, mitä täällä sanotaan. Nämä sanalaskut, mä suosittelisin, että teidän kannattaisi kaikkien lukea aina yksi sanalasku. Nyt kun on 4. päivä, niin nyt 4. päivä sanalaskut. Ja sitten taas käytte kuukauden jokaisena päivänä aina yhden sanalaskun läpi, niin te olette lukeneet yhden Raamatun viisaimmista kirjoista. Voi sanoa, että tässä on koko ihmiselämän kirjo tässä kirjassa, sanalaskujen kirjassa, joka on psalmien kirjan jälkeen. Ja siellä tulee sellaista viisautta, sullottua viisautta, Jumalan viisautta, että kannattaa kyllä ottaa niistä ohjeista vaarin, mitä Raamattu täällä meille antaa. Ja tällä tavalla, kuningas Salomo kirjoittaa ja sanoo näin, että Jumalan pyhä henki antoi hänelle nämä kirjoitukset. Ne ei ollut hänen ihmisen, vaikka hän oli kuinka viisas tahansa, mutta Jumala inspiroi, pyhä henki inspiroi häntä kirjoittamaan. Ja nämä ovat Jumalan ajatuksia, niin kuin mä oon tänne pistänyt ylös, niin kun mä googlasin tuolta tietopankilta, että mitä mieltä Google on tästä kirjasta, jota mä pidän kädessäni, eli Raamattua. Haluatteko kuulla, mitä Google sanoi? Google sanoi tällä tavalla, Raamattu on uskon kirja. Ja sitten jatkuu. Tutkijan aarrekammio. Siis aivan mahtava. Ja me löydämme, ystävät, Jumalan tahto on hänen sanansa. Täällä on varmaan jokainen meistä kyselee elämässämme, Jumala, sinun tahtosi. Mikä on sinun, Jumala, sinun tahtosi minun elämän suhteen? Kun sä menet ja sukellat tänne Raamatun maailmaan, niin sä löydät Jumalan johdatuksen, sä löydät Jumalan tahdon, sä löydät jumalallisen viisauden, mutta ennen kaikkea jumalallisen rakkauden. Jumalan tahto on hänen sanansa. Jokainen Jumalan lupaus muuttuu Jumalan voimaksi, kun siihen uskotaan ja sen pohjalta toimitaan. Ajatelkaa, jokainen Jumalan lupaus. Ja niitä lupauksia on tuhansittain ja taas tuhansittain ja tuhansittain. Ja jokaisen Jumalan lupauksen on kätketty Jumalan voima. Aamen. Ja se alkaa heti vaikuttamaan. Meidän ei tarvitse mitään muuta. Se, että me saamme Jumalalta rukousvastauksen, Jumala pääsee ilmestymään meidän kohdallamme. Jumala ei odota meiltä mitään muuta kuin vain on näistä usko
jonka Jeesus vaikuttaa. Usko kautta me lähestymme Jumalaa ja saamme Jumalalta vastauksia ja saamme kokea, että Jumala toimii. Ja nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat sanoa Raamattu Jumalan sana. Ja se vaan toimii. No niin, tässä sanotaan näin, että poikani, tarkkaa minun puhettani. Kallista korvasi sanoilleni. Älköt ne väistykö sisimmästäsi. Varjele niitä sydämesi sisimmässä, sillä ne ovat elämä sille, joka ne löytää ja huomaa ja lääke. Amen. Ja lääke koko hänen ruumillensa. Amen. Amen. Ajatelkaa, mikä valtava lupaus. Ja ehdot oli yksinkertaiset. Ensimmäinen, tarkkaa. Mitä se tarkoittaa? Yksinkertaisesti, että sinä otat vastaan Jumalan sanan, poistat kaiken muun elämästäsi sinä hetkenä, kun luet Jumalan sanaa ja annat huomiosi sanalle. Olipa tilanteesi mikä tahansa, mikä kiinnittäisi huomion sanasta, Raamatusta pois muualle, niin se tulee toimimaan kuin lääke ruumiissasi ja parantaa sinun sairautesi. Ja ensimmäinen oli tarkkaa. Osoita Jumalalle, että olet kiinnostunut ja haluat tutkia hänen sanansa ja päästä kontaktiin ja yhteyteen läheisempään sellaisen Jumalasi kanssa. Joo. Kallista, kallista korvasi. Tarkoittaa sitä, ole aina valmis, kun Jumala puhuu sinulle. Joo. Ja antaa sinulle vihjeet, millä tavalla toimia. Toinen esimerkki, ennen kuin mennään eteenpäin. Olin kaupassa ruokaostoksilla Seinäjoella ja siinä kassajonossa oli nainen, joka korista niin siihen kassalle lataa ne kaikki. Aika paljon nosti kaikenlaista ruokaa ja tällä tavalla. Ja sitten otti vain ja ainoastaan yhden tuon muovikassin. Ja se oli ihan kukkurainen. Mä tiesin jo etukäteen, miten tässä käy. Että eihän tuota painoa ei kestä tuon muovikassia. Heti kun näin, mitä siinä tapahtui, hän ei kerinyt, kun on 2 metriä menemään siitä kassalta, niin yhtäkkiä se lävähti koko sen ruokakassi sinne ja kaikki ruoat, mitä hän oli ostanut, meni pitkin lattiaa sillä. Heti Pyhä Henki sanoi, kuulin Jumalan äänen, mene ja auta. Tiedättekö, mitä minä teen? Ei tarvii Jumalan 2 kertaa. Mä oon oppinut sen, että mä oon paljon kuuliaisempi kuin mitä palomiehet. Kun 2 aikana tulee hälytys, että pitäisi lähteä sammuttamaan, niin kuule, ei ne fiilistele siellä sängyssä, kun uni on kaikista mapelmilla, että en mä jaksa ja kääntää kylkeä. No, 1-2 minuuttia, niin on autossa ja tulta päin. Ja mä sanoin, että meillä pitäisi olla paljon enemmän vielä aktiviteettia, niin että kun Jumalalta tulee kehoitus, ja ei muuta kuin silloin lähdemme liikkeelle ja toteutamme. Amen. Ja sitten heti kassaneiti oli siinä mukana. Mä otin siitä 2 muovikassia ja menin sitten tämän naisen luokse ja kysyin, että anteeksi, että voisinko mä saada auttaa teitä. Se ihan melkein kyynelehti siinä se nainen ja sanoi, että jotakin, että kyllä, kyllä. Ja tällä tavalla. Yhdessä hänen kanssaan kerättiin niihin kasseihin ne tavarat. Ja sitten sanoin, että voiko mä auttaa teitä kantamään sinne autoon. Ilman muuta. Ja kannoin ne molemmat kassit sinne. Hän avasi takaluukun ja laitoin ne kassit sinne. Ja kun olin ne laittanut siihen, niin mä katsoin häntä niin kuin Jeesus katsoi rikasta nuorukaista. Raamattu sanoo, että Jeesus katsoi tätä rikasta nuorukaista sillä tavalla, että hän ymmärsi, että Jeesus rakastaa häntä. Meidän katseissakin voi olla joko viha, taikka katkeruja, taikka rakka. Ja mä niin rakkaudellisesti kuin vaan voin, niin katsoin tätä naista suoraan silmiin ja sanoin hänelle, että Jumala, mä sanoin nämä sanat, Jeesus rakastaa sinua. Välittömästi aivan spontaanisti tämä nainen purskahtaa itkemään. Kyyneleet valu hänen silmistään, kun hän sanoi, että sä et tiedä, kuinka oikeaan aikaan nämä sanat tulevat hänelle. Sanoi, että tunti sitten mieheni soittaa työpaikalta, että hän on löytänyt toisen naisen. Ja jättänyt perot. Se oli hänen elämänsä synkin hetki. Ja siitä on mennyt kuin 1 tunti. Ja juuri siinä hetkessä Jumalalle kiitos, että mulla oli kuulijainen sydän, että hän sai
lohdutuksen sanan siitä, että on sittenkin eräs, joka rakastaa, kun muut ei jaksa rakastaa, niin Jeesus jaksaa rakastaa ja välittää todellakin. Ja tiedättekö, tällä oli niin voimakas seuraus, se on lyhyet sanat. Jeesus rakastaa sinua. Me tiedämme, että Jeesus on koko maailmankaikkeuden suurin rakastaja. Hän rakastaa jumalallisella, aidolla, puhtaalla rakkaudella. Hän on suurin rakastaja, joka rakastaa meitä ilman mitään ehtoja. Ja kävi niin, että toivotin vielä Jumalan siunasta tälle naiselle ja hän lähti ja me erkanimme. Ja mä menin maksamaan ne omat ostokset. Ja siitä meni noin 1,5 kuukautta ja tuli kesä. Ja Efraim ja Kaija Männistö siellä vapaaseurakunnan työntekijöitä, jotka ovat tehneet Espanjassa lähetystyötä. Heillä on Kauhajoella siellä leirintäalueen lähellä niin oikein kaunis omakotitalo siellä järven rannalla. Ja he pitävät joka kesä, kun he tulevat lomalle Suomeen, niin pitävät semmoiset viikonloppuseurat. Ja kun olen heidän kanssaan tutustunut jo vuosia sitten, niin mä menin sitten lauantai-iltana sinne, niin seuroin, siellä oli 2 kokousta. Ja siinä oli väliaika ja kahvit tarjoilu ja tällä tavalla. Siellä heidän omakotitalon terassilta, niin sieltä, kun tulee sieltä teltasta ulos, niin kokoukset oli teltassa, niin siellä heiluttaa nainen siellä parvella mulle. Ja huutaa joka kaukaan, että hei, muistaaks sä mua? Mä tulen lähemmäksi. Ja katso vähän aikaa ja sanoo, että anteeksi nyt kuule, että kun mä niin paljon tapaan ihmisiä, niin mä en nyt ihan heti muista, että missä me ollaan kohdattu ja tavattu ja tällainen. Niin sitten hän kertoo, että muistatko siellä kaupassa, kun multa levisi se kassi? Kiitos. Nyt mä saan nähdä sut. Saan sanoa sulle, että sinä kiitos. Että ne sanat, mä en päässyt niistä eroon. Se tuskan ja ahdingon keskellä, niin koko ajan ne sanat soi täällä uusissa. Ja mun oli pakko mennä hengelliseen kokoukseen. Ja mä olin elämäni Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Tällainen on Jeesus. Ajatelkaa, mikä avasi tämän ihmeen. Mulla oli avatut korvat. Niin kuin Raamattu sanoi, että meillä tulee olla korvat kuulla, mitä henki meille sanoo, mitä pyhä henki meille puhuu. Pyhä henki kuiskaa monta kertaa, niin, ja sen mä sanon vielä, että monet kristityt käyvät siitä kamppailua ja taistelua, että kun tulee tämmöinen sisäinen kehotus ja sä jopa kuulet semmoisen äänen takaa, niin tuonne ajatusmaailmaan sulle Jumala nostattaa semmoisen, että mene ja kerro tuolle henkilölle Jeesuksen rakkaudesta. Niin sitten ruvetaan niin kuin Jumalan kanssa neuvottelemaan tai kyseenalaistamaan, että onkohan tämä Jumalasta tämmöinen kehotus. Ja mä sanon teille nyt ystävät, että nyt vapaudutte siitä, että piru ei koskaan kehota sinua kuulumaan Jeesuksessa. Se ei ole sieluvihollinen, joka kehottaa sinua puhumaan Jeesuksesta. Ei todellakaan. Ja silloin aina, kun tulee tämmöinen kehotus, niin ajatelkaa, mä oon tavannut, kun mä oon eri puolilla Suomea 52 vuotta, niin ja ympäri siellä ja täällä niin ollut, niin on monia uskovia, jotka kantaa lopun elämässä semmoista syyllisyyden tunnetta, että eräskin henkilö kristitty sanoi, että hän voimakkaasti lauantai-iltana koki, että hänen pitää mennä naapuritaloon kohtaamaan naapurin isältä ja puhumaan hänelle Jeesuksesta. Ja hän kamppaili tämän kysymyksen kanssa ja ajatteli ja luulin, että se oli vihollinen, joka kehoitti häntä. Seuraavana aamuna tuli esille, että tämä mies oli siinä lauantai-iltana hirttänyt itsensä. Ja todennäköisesti se olisi jäänyt tekemättä, koska Jumala kehotti häntä tekemään ja toimimaan. Että tämä on toisaalta hyvin vakava. Se, että kun me olemme uskossa niin Jeesukseen, niin me ei saada olla sellaisia tomppeleita, että Jumala pitää aivan kuin potkia meitä liikkeelle, vaan meillä tulee olla sellainen oikein intohimo saada johdatella ihmisiä Jeesuksen luokse. Tässä sanotaan näin, että poikani, tarkkaa minun puhettani ja kallista korvasi sanoilleni. Ja sitten, älkööt väistykö sisimmästäsi, kätkene, varjele niitä sydämessäsi, sisimmässäsi. Sitten sanotaan, sillä ne
avata. Ja mä vielä kerran tuon tämän, että kuuntele, astu syrjään, pois muista kaikista asioista. Sulkeudu Raamattusi kanssa omaan rauhalliseen huoneeseen ja lue ja poraudu sisälle Raamatun maailmaan. Ja heti kun on sellaisiakin kristittyjä, jotka tänä päivänä väittävät, että Jumala ei koskaan puhu minulle. Niin tiedättekö mitä mä sanon? Sä et ole koskaan avannut elämässäsi Raamattua. Heti kun sä avaat Raamatun, se on 100% Jumalan sana. Se on 7-kertaisesti puhdistettu sana Raamattua. Siellä ei ole mitään inhimillistä, yhtäkään ainutta ihmisen ajatusta tai jaetta tai mitään tällaista, vaan se on täydellisesti 100% Jumalan sana. Ja sen tähden niin meidän tulee kiinnittää ja arvostaa Jumalan sanaa ja kiinnittää sillä huomioon. Oli sitten elämäntilanne minkälainen tahansa. Minä kiinnitän huomioni sanaan. Tulee se toimimaan. Se tulee toimimaan kuin lääke ruumissasi ja parantaa sinun sairautesi. Koska tässä sanotaan, sillä ne ovat elämä. Numero 1. Ensimmäisenä tulee elämä. Ensimmäisenä tulee usko. Ensimmäisenä tulee vapaus. Ja saa antaa elämän Jeesukselle. Saa puhtaan oman tunnon. Saa nimen elämäkirjaan taivaassa. Saa perinnön. Vaikka et saisi sentin senttiä perintöä tällä maan päällä, niin kaikki jää nämä, tulee ruokaa nämä kaikki, mitä täällä, nämä rikkaudet ja kalloudet ja, ja rahat ja muut. Taivassa ei ole rahaa, Jumalalle kiitos, eikä ole velkoja, eikä ole hikisiä rahoja, vaan siellä on kultakaupunki, siellä on Jeesus ennen kaikkea. Vaikka taivassa olisi mitään muuta kuin siellä on Jeesus, niin se on maailman kaikkeuden ihanin paikka ja olomuoto ja tila. Ja sen tähden meidän tulee kokea tätä, että sillä ne ovat elämä sille, joka ne löytää. Raamattu on kirja, joka kertoo, miten me pääsemme taivaaseen. Sieltä me saamme yksinkertaisesti vastauksen. Jeesus sanoi, että minä olen tie, minä olen totuus ja minä olen iankaikkinen elämä. Eikö ole valtavaa? Jeesus on tie. Heti kun me tullaan uskoon ja astutaan Jeesus tielle, niin silloin me ollaan tiellä, joka johtaa meidät. Päämäärä on taivassa. Siellä me vaan kohtaamme sitten Jeesuksen. Ja hän on meitä vastassa, kun me tulemme. Meitä ei tule kuolemaan hakemaan, vaan meidät tulee hakemaan Jeesus. Aamen. Mä voisin kertoa lukemattomia kertomuksia teille, kuinka esimerkiksi Kalliopään Martin vaimo, kun lähti tästä ajasta ikuisuuteen, niin hän oli niin lopen uupunut ja väsynyt ja sairaan murtama ja tällainen. Ja sitten kun hänen hetkessä tuli, että hänen ikuisuushenki irkani sielu, irkani hänen ruumistaan, niin Marjatta ja Martti kertoi, että hänen äitinsä silmät kirkastuivat. Se oli aivan käsittämätön, että kuinka hänen tuli aivan niin kuin sellainen uusi elo ja sellainen, vielä Jumala näytti, että hänellä on elämän henki. Hän sanoi viimeisen sanan sittenkin meidän elämässämme ja meidän kohdallamme. Ja sitten äiti sanoi tällä tavalla viimeisenä sanoina, ennen kuin hän ummistaa silmät ja nukkuu pois, hän sanoi, että Jeesus tulee. Jeesus tulee. Hän näki, kuinka Jeesus tuli noutamaan hänet pois. Sentään nyt kristityt, me emme pelkää kuolemaa, koska sen verran Jumala sallii, että kuolema vaan katkaisee sen elämän langan ja se on sekunti, me tipahdetaan suoraan Jeesuksen syliin. Elämä on minulle Kristus ja kuolema on minulle voitto. Näin ja sitten tämä ihana puoli tässä, että lääke koko sinun, huomatkaa ystävät, lääke koko sinun ruumiille. Mikä? Jumalan sana. Sana on lääke, jonka kautta usko ja parantava voima välittyy meidän elämäämme. Sen tähden Jeesus aina toimi tällä tavalla, että hän julisti, opetti synagogissa kaikkella, missä hän liikkui. Hän ensimmäisenä aina opetti ja hän julisti Jumalan sanaa. Ja sitten Raamattu kertoo, Pyhä Henki vaikutti niin, että sairaat parantuivat. Mutta siihen tarvitaan aina sana, koska hän lähetti sanansa. Jumalan sanassa on ne lupaukset, ja mitä enemmän me luemme, koska usko tulee kuulemisesta ja lukemisesta. Kun me luemme Jumalan sanaa, niin meille alkaa syttyä se usko ja se luottamus, että kiitos Jeesus, että sä oot juuri tällaista luvannut. Sana on yksinkertaisesti lääke.
ja jonka kautta usko tulee ja parantava voima välittyy meidän, kun vain yksinkertaisesti, luonnollisesti otamme vastaan. Ja nyt tämä luonnollisuus, tämmöinen ajatus on voimakkaasti ollut viime aikoina mielessä, että jotenkin meille kristityillä oli iskostunut sellainen ajatus, että nyt kun Jumala jotakuta käyttää, joka saa väkeviä rukousvastauksia sen tähden, koska hänellä on usko ja luottamus Jeesukseen, joka elää. Mm-hmm. Niin, ja tämä on ihan luonnollista, että nämä merkit seuraa ja nämä ihmet, niitä ei tarvitse edes etsiä. Niin meidän tehtävä on vaan korottaa Jeesusta ja julistaa Jumalan sanaa. Niin silloin saadaan niin todellakin kokea se, että luonnollisesti ja ihan yksinkertaisesti otetaan vastaan. Mä kerron nyt esimerkin siitä, että millä tavalla eräs henkilö sai kokea jälleen kerran ihanan avun, ja se tuli nimenomaan Jumalan sanasta. Ja ennen kaikkea vielä jatkan tästä, että sinun parantumisesi merkitsee Jeesukselle niin paljon. Se on Jeesuksen toiminnan yksi tärkeimmistä osista 2000 sitten ja on yhä. Sama Jeesus ihan vielä samalla herkkyydellä ja samalla myötäelämisellä ja samalla osanotolla niiden ihmisten kohdalla, jotka kärsivät ja on monenlaisia sairauksia. Kansa tunteen kuullakseen Jumalan sanaa. Eräänä päivänä, kun hän opetti, Herran henki vaikutti niin, että hän paransi sairaan. Ja nyt tämä sanan kautta tulee, tämmöinen lupaus tulee, niin silloin Jumalan henki alkaa toimimaan ja vaikuttamaan. Niin meillä on siellä rukousherätys ollut jo pitkästi, noin 30 vuotta Seinäjoella. Seinäjoen helluntaiseurakunta on yksi Suomen rukoiluimmista seurakunnista. Meillä on joka viikko noin 10 rukouskokousta. Kuulitte oikein. Ja kun otetaan kaikki muut seurakunnat niin kuin Seinäjoella, niin siellä on 33 rukouskokousta joka viikko. Ja kun Helsingistäkin ja täältä Etelä-Suomesta, kun ihmisiä tulee, niin sanotaan, että mitä lähemmäksi auto tulee Seinäjokeen, niin tuntuu, että ilmaala alkaa muuttumaan. Tulee paljon vapaampi semmoinen ilmapiiri ja henki. Me ollaan siellä Jeesuksen nimessä sidottu perkeleen vallat. Ja me ei ole annettu pimeyden voimille ja valloille, niin ei ole annettu minkäänlaista sijaa, vaan Jeesuksen nimessä pyritään siihen, että herätys saa jatkoa. Ja nytkin jatkuvasti meillä on ollut kastetilaisuuksia. Ja ennen kuin nyt tämän yhden, kun tässä pulppua nyt koko ajan tulee niitä esimerkkejä tällä tavalla, niin ajatelkaa, kuinka Jumala on alkanut vaikuttamaan erittäin kuuluisen jalkapallojoukkueen Seinäjoella, niin oltiin just päättämässä rukouskokousta, ja mä aina mielellään, mä rakastan niitä rukouskokouksia, mä oon siellä melkein aina ensimmäisenä, ja me rukoillaan ja vietetään aikaa Jumalan kasvojen edessä, ja tällä tavalla. Niin sitten just kun oli se rukouskokous, tai aamullinen rukouskokous päättynyt, niin sitten tullaan hakemaan vähän ennen kuin se loppui, niin muuan, että voitko Timo tulla, että täällä on englantia puhuva jalkapallon valmentaja, joka haluaa keskustella hengellistä asioista. Evankelista lähtee heti viivana kerta kaikkiaan, että silloin kun on kysymys siitä, että ihminen haluaa tulla uskoon, niin silloin mennään tukkaputkella hallolle. Ja sitten ei ole käsijarrua päällä silloin, että vaan sitten painetaan kaasupohjaa. Ja mä menin sitten hänen kanssaan ja sitten tämä naishenkilö, joka oli hänet kohdannut siellä jossakin kadulla ja oli hänen kanssaan keskustella. Hän kiinnostui niin, että hän halusi jonkun pastorin kanssa keskustella. Ja me mentiin sitten meidän toimistoon ja siinä sitten hän esitteli itseänsä ja kertoi, että hän on tällainen valmentaja hyvinkin tunnettu siellä Seinäjoella ja tällä tavalla. Ja sitten alkaa kertomaan oman elämänsä kriisiä ja tilanteita ja tällä tavalla. Siinä kun me aikamme puhellaan ja jutellaan, niin ja sitten heti tietysti evankelista mä tiesin, että tässä on ihminen, joka tarvitsee nyt todella apua, hän on elämänsä kriisissä. Niin hän tarvitsee nyt apua Jeesukselta. Se keskustelu meni siihen, että mä kerroin hänelle, että mitenkä tullaan uskoon ja mitenkä uudesti synnytään ja mitenkä saadaan synnit anteeksi, mitenkä tehdään raamatullinen parannus ja luovutaan synti elämästä ja halutaan seurata Jeesusta koko sydämisesti ja näin. Ja ajatelkaa, hän oli niin nöyrä ja niin kerta kaikkiaan, niin kasvot, olemus oli niin synkkä ja niin masentunut ja ahdistunut ja tällä tavalla näin, mutta mitä enemmän mä hänelle kerroin Jumalan sanaa, niin mä huomasin, että ilme alkoi miehellä vaihtumaan. Halleluja. Ja sitten ennen kaikkea sen, kun tein sitten kysymyksen, että haluaisitko sinä antaa elämäsi Jeesukselle. Mä kerroin, millä tavalla mä olin tullut uskoon ja kohdannut Jeesuksen.
Ja hän oli enemmän kuin valmis, sanoi, että kyllä haluan, että rukoilla. No hän meni heti itse polvilleen siihen ja siinä laski kädet hänen päälle ja julisti hänelle Jeesuksen nimessä ja vedessä kaikki hänen synnet anteeksi. Ja tuota noin, niin mies kulkaa, kun nousee siitä ylös, ja hänen kasvot loistiko Natalin aurinkaan. Se oli aivan siis täydellinen muutos, niin kuin Raamattu sanoi, että jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus, se mikä on vanha kadonnut ja uusi on siellä. Aivan täydellinen muutos hänen ilmeessä ja kaikessa. Ajatelkaa, kirkkaasti tuli usko ja tuli sitten heti jo illalla, kun se oli keskiviikko aamu, niin tuli illalla jo sateet lähteä kokoukseen. Ja sen jälkeen on ollut ja kaksi ihanaa, aivan kuin enkelit hänen tyttöön, niin tytöt on rakastunut myöskin seurakunta ja käyvät siellä. Ja tästä on nyt 2 kuukautta aikaa, kun tämä tapahtui, tämä vähän reilu. Niin ajatelkaa siitä jalkapallojoukkueesta, niin maalivahti tuli uskoon. Keskushyökkäjä tuli uskoon. Nämä jo kastettiin ja ne liittyivät meidän seurakuntaan. Kiitos. Että herätys menee koko ajan eteenpäin, ihmisiä tulee uskoon. Kerta kaikkiaan minulta loppuu aika, jos mä kertoisin vielä kaikki. Mutta tämä nyt tässä, että tästä luonnollisesta, että me yksinkertaisesti ja luonnollisesti otamme vastaan, niin Jeesuksen läsnäolo tulee parantamaan sinut. Sinun parantumisesi merkitsee hänelle niin paljon. Niin paljon. Ja nyt siellä aamullisessa rukouskokouksessa mennään ajassa taaksepäin noin 13 vuotta. Tunsin kaikki rukoilijat, koska niiden kanssa oli rukoiltu vuodesta toiseen. Ja nyt yksi Tarja, vähän ikäihminen jo, niin uskollisesti aina on ollut meidän kanssa siellä rukoilemassa. Ja aina Tarja oli semmoinen iloinen ja tällä tavalla näin, mutta tuona aamuna niin mä huomasin, että jotakin on nyt tapahtunut Tarjan elämässä. Hän oli sinne penkkirivien väliin niin aivan murtuneena mennyt semmoiseen asentoon, että mä tajusin, että nyt ei kaikki ole hyvin Tarjan elämässä. Ja mä tietysti heti menin ja mä laskin kädet Tarjan olkapäälle ja sanoin, että Tarja, että mitä sulle kuuluu? Hän purskahti itkenä. Ja sanoi, että hänen poikansa on keskussairaalassa, Seinäjoen keskussairaalassa. Ja hänellä on niin pitkälle kehittynyt syöpä, että lääkärit antavat enää 1 tai 2 vuorokautta enää elinaikaa. Ja Tarja itki sitä, että 2 ihanaa lasta jää orvoiksi isästä. Ja vaimo jää vaille miestä. Ja hänellä oli hirvittävä tuska tässä tilanteessa. Tiedättekö siihen, tämmöisen ahdistuneeseen tilanteeseen yhtäkkiä tulee luonnollisesti, olin jälleen sydän avoin ja korvat kuulolla, niin Jumalan pyhä henki alkaa puhumaan ja sanoo minulle, sano tuolle Tarjalle, että nyt kun tämä rukouskokous päättyy kello 12, menet välittömästi sinne sairaalaan, avaat Jesajan kirjan 53. luvun ja luet sieltä ne tärkeimmät jakeet ja sen jälkeen voittelet hänet öljyllä ja rukoilet Jeesuksen nimessä, mutta sanot ensiksi sille karipojalle, että Jumalan palvelijalta tuli tällainen kehoitus, että minun tulee tällä tavalla toimia. Ja Tarja kertoo sitten jälkeenpäin seuraavana päivänä, että hän toimi juuri niin kuin hän oli tullut Jumalalta, ei Timon Ärhiltä, vaan Jeesukselta tuli kehoitus, millä tavalla toimia. Ja hän meni sinne ja otti vielä toisen sisaren. Ja yhdessä menivät ja sitten ensimmäisenä, kun siellä Kari on aivan sellaisessa asennussakin, että tiesi, että ruumiin voimat olivat niin ehtyneet, että ei enää jaksanut edes istua. Ja tällä tavalla. Ja sitten hän kertoo tämän. Ja heti tietysti poika, se oli niin kuin hukkuva viimeiselle oljen korjalle tarttuun, että josko tämä toimisi, että josko tämä jatkaisi vielä hänen elämään. Hän oli kumminkin vasta noin 30 ikävuodelta ja lapset tarvitsi isää ja vaimo tarvitsi miestä ja tällä tavalla. Ja Tarja kertoo, että hän kertoo tämän näin, niin heti tietysti poika oli enemmän kuin valmis, että kun hän kysyi, että saadaanko me rukoilla ja voidella sut öljyllä, niin hän sanoi heti, että ilman muuta saatte. Ja silloin yksinkertaisesti Tarja luki tämän, kuunnelkaapa nyt erittäin tarkkaan, että jälleen huomataan se, että mikä valtava, parantava kyky ja voima on Jumalan sanassa. Joo. Hän oli, huomatkaa, oli, ei ole enää. Hän oli halveksittu ja ihmisten hylkäämä, kipujen mies ja sairauden tuttava.
jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät. Halveksittu, jota emme minäkään pitäneet. Mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi. Meidän kipumme. Hän kärsi. Me pidimme häntä rangaistuna Jumalan lyömänä ja vaivaamme. Mutta hän on haavoitettu meidän rikkomustamme. Runneltu meidän pahojen tekojen vetäen. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi. Ja hänen haavojensa kautta meidät on varattu, parannettu. Alkukielestä, kun käännetään tarkalleen tämä kohta. Herra antaa sinun nousta. Haavainsa kautta te olette paratut. Joo. Parannetaan. Parannettiin. Hallelujaa! Yes! Ihan luonnollista. Jeesukselle ja Jumalalle on niin luonnollista kolla ja voi, niin hän kantoi meidän syntimme. Luonnollista on, että me saamme syntimme anteeksi, kun me otamme Jeesuksen vastaan, teemme parannuksen, tunnustamme syntimme. Joo. Ja hylkäämme syntielämää. Ihan yhtä luonnollisesti Jeesus on enemmänkin kuin valmis niin parantamaan meidän sairautemme. Haavainsa kautta te olette paratut. Mennessä aikamuodossa 2000 sitten Jeesus teki sen jo. Joo. Parannetaan. Parannettiin. Jeesus, Jumalan sana, Jumalan tahto on hänen sanansa. Hän lähetti sanansa ja paransi kaikki. Joo. Ja paransi kaikki sinun sairautesi. Huomatkaa, yksikään sairaus ei ole Jumalan parantavan voiman ulottumattomissa. Hän parantaa, koska rakastaa. Halleluja. Oi, että on niin ihana, kun mä taas tein, niin kun mä eilen illalla tein, niin mä lähetän kesken julistukseni Jeesukselle. Tällaista rakkauskirjettä, kun lukee, niin 66, tämä kirja sisältää 66 rakkauskirjettä Jumalalta meihin. Ja mitä enemmän näitä lukee, näitä rakkauskirjeitä, niin sitä enemmän vaan rakastuu Jeesukseen. Mä oon ihan korviani myöten rakastunut Jeesukseen. Ajatelkaa, 52 vuotta ja tuntuu, että ei laannu päinvastoin kasvaa, niin on ihan kerta kaikkiaan, että tuntuu välillä, että haluaisi närhi lähteä lentoon. Halleluja. Mutta tämä, että mitä tässä nyt luvin nämä jakeet, niin kaikki on valmista. Joo. Se on täytetty todellisuus. Se on tehty. Halleluja. Se on loppuun käsitelty. Jeesus teki kaiken. Hän teki sen sinun tähtesi. Hänen kärsimyksensä oli tarpeeksi. Tarpeeksi verta, tarpeeksi haavoja. Hän teki sen yhdellä kerralla kaikkien puolesta. Kaikki mitä tarvittiin, tehty on jo. Nyt on jo tehty. Jeesus teki sen jo 2000 sitten. Meidän ei tarvitse mitään muuta kuin vain ainoastaan uskoa. Ja Tarja uskoi ja Tarja toimi. Ja seuraavana päivänä Tarja kertoo sitten, mitä siellä tapahtui. Hän meni heti tietysti suurella mielenkiinnolla seuraavana päivänä jälleen sinne sairaalaan ja siihen huoneeseen, missä hänen poikansa oli. Ja yllätys, yllätys. Poika istuu sängyn päädyssä puettuna siviilivaatteisiin ja sanoo äidille ensimmäiseksi sanoiksi: tänä aamuna lääkärit tutkivat hänet perusteellisesti ja syövästä ei näkynyt jälkeäkään. Aamen. Halleluja. Kiitos. Mikä yksinkertaisesti. Kiitos. Vastaanotamme sen, mitä Jeesus Kristus on jo edestämme tehnyt 2000 sitten. On jo lahjoittanut. Jätetään ja luotetaan Kristukseen jo täytettyyn työhön meidän edestämme. Eli tämä nyt ihana vielä. Olet ystäväni, olet perillinen. Raamattu sanoo, Kristuksen kanssa perillinen. Mitä sinä perit? Kyllä se taivas on siellä odottamassa, mutta vielä täällä maan päällä. Minä totisesti uskon näkeväni Herran hyvyyden elävien maassa. Täällä perintöä jaetaan jo täällä. Jeesus parantaa sinua, koskettaa sinua, sinulla olet Kristuksen kanssa perillinen. Ja Raamattu sanoo, että hän on varsinkin uskovien vapahtanut. Meillä on etuajo-oikeus, me olemme VIP, VIP-henkilöitä hänen. Ne, jotka on, joilla on epäusko, ne saa odottaa siellä pitkässä jonossa, mutta me menemme koko jonon ohi. Me olemme VIP-henkilöitä ja Jeesus koskettaa ja parantaa meidät. Halleluja. Halleluja. Ja sitten
olet oikeutettu kaikkiin Jumalan lupauksiin. Olet oikeutettu kaikkiin Jumalan lupauksiin. Haluatteko vielä kuulla yhden, ja se on aivan valtavan. Kerta kaikkiaan, niin sen mä vielä kyllä otan täältä. Niin kun olimme muslimityössä Suur-Tukholman alueella Aaron Ibrahimin kanssa, mun velipojan Niilon kanssa, ja noin 3,5 vuotta, ja saatiin nähdä valtavia Jumalan ihmeitä, mitä Jumala teki siellä musliminuorten keskuudessa, varsinaisesti Pohjois-Afrikasta tulleita näitä nuoria kavereita, ja niille pidettiin kokouksia, niitä tuli uskoon, ja Jumala kosketteli niitä väkevästi ja tällä tavalla. Ja sitten Göteborgista Uimosen Jorma, hyvin tuttu mulle, niin oli helluntaiseurakunnan saarnaaja, ja hän soittaa mulle sinne Tumpaan, Puutsyrkkaan siinä Tukholman ja Södertälje puolessa välissä, siellä asuimme kerrostalossa. Niin soittaja Timo, että onko mahdollista, että kun täällä tulee yleisurheilu maailmanmestaruuskilpailut, eli elettiin vuotta 1995 ja oli elokuu 5. päivä tai vähän ennen jo sitä, kun nämä kisat tuli 5-13 elokuuta siellä. Niin että hän kysyi, että onko mahdollista, että tulet vaimosi kanssa johtamaan aktiota, että meillä on semmoinen monikansallinen aktio täällä, kun tänne tulee maailma pienoiskoossa tänne Göteborgiin. Eli tarkoittaa sitä, että kun tämä oli maailmanmestaruus yleisurheilukilpailut, niin siellä oli 1804 urheilijaa. Ullevin stadion oli se paikka, missä kisailtiin. Osallistuja oli 191 maasta, ja kilpailu eri lajeja oli 44. Eli voi sanoa, että Göteborgissa, tuossa kaupungissa, oli maailma pienoiskoossa. Kansat olivat pienoiskoossa, melkein 200 eri kansallisuutta. Ja sinne tuli kutsu, että tuletko sinne. Me hyppäsimme heti lentokoneeseen Tukholmasta ja lensimme Göteborgiin vaimon kanssa. Meillä oli järjestänyt yksityisasunto, saatiin joku sisko luovutti sen ajaksi, että saadaan siellä vaimon kanssa olla majoituksessa. Sitten Göteborgin keskustassa ne oli mennyt konkurssiin elokuvateatteri, ja helluntaiseurakunta osti sen ja muutti sen kirkoksi. Ja se oli meidän semmoinen keskuspaikka, jossa me aina käytiin ruokailemassa ja rukoilemassa, ja sitten taas lähdettiin. Ja Jyväskylästä tuli draamaryhmä, jotka esitti aivan puhuttelevia, valtavia Jeesuksen ristiinnaulimisesta siellä kaduilla. Niin aivan satamäärin ihmisiä tekivät valtavan semmoisen ringin meidän ympärille. Ja evankeliumi meni väkevästi eteenpäin, siellä saarnattiin ruotsiksi sitten ja tällä tavalla näin. No sitten yhtenä aamuna siellä majapaikassa, olin aikaisin Jumalan edessä rukouksessa, niin yhtäkkiä rupesin kuulemaan Jumalan äänen jälleen kerran. Huomatteko nyt, koko ajan punainen lanka, korvat kuulee, mitä Pyhä Henki sanoo, mitä Pyhä Henki kehoittaa, mitä Pyhä Henki puhuu. Siinä on ihmeen avain. Amen. Ja kun olen rukouksessa, niin yhtäkkiä Pyhä Henki, me oltiin saatu jo niin valtavasti siellä evankelioida ja oli aivan käsittämätön vastaanotto. Ja meillä oli sellainen ilo, että oltiin tehty semmoiset aktiopaidat, että meitä pysäytettiin monta kertaa siellä kadulla. Ja heti löivät 500 kruunua tuosta, että riisut tuon paidan pois, niin mä ostan sulta heti tuon 500. Mä sanoin, että ei ole kuule myynnissä, että et löydä semmoista summaa, millä tätä paitaa saat. Että tämä on meille koko sinne ryhmän semmoinen symboli, että me edustetaan todella Jeesusta, ja se oli aivan loistava paita. Ja kun me tehdään jotakin Jumala, niin tehdään se hyvin, tai sitten ei tehdä ollenkaan, oletko sama mieltä. Se tärkeä, koska meillä on maailman paras sanoma. Me edustamme maailman ihaninta persoonaa. Jeesusta Kristusta, Jumalan poika, ja sen tähden me tehdään kaikki ykköslaadulla ja tällä tavalla. Pyhä Henki puhui mulle näin ja sanoi, että antoi mulle tämmöisen raamatun paikan tältä Jesajan kirjasta, ja sitten onko mä luen tämän, ja sitten mä kerron, mitä Pyhä Henki puhui. Täällä sanotaan näin, että Jesaja 40:55 ja jakeesta 8. Minun ajatukseni eivät ole teidän ajatuksianne, eivätkä teidän tienne ole minun teitäni, sanoo Herra. Sillä niin paljon kuin taivas on maata korkeampi, ovat minun tieni korkeammat teidän teitänne ja minun ajatukseni teidän ajatuksianne. Ja silloin mä vaan nöyrästi sanon Jumalalle, kiitos tästä lupauksesta.
nyt mä tajuan, että sä haluat viedä meidät aivan uuteen ulottuvuuteen niin, että me saamme vielä voimakkaammin, vielä väkevämmin, vielä laajemmin, vielä ihmeellisemmin julistaa ja kertoa, kuka Jeesus todella on näille ihmisille. Ja tajusin tämän, että nyt Jumala todellakin sähkytti mulle ja sanoi, että hänen ajatuksensa ovat niin paljon korkeammat kuin meidän ajatuksemme ja meidän tiemme. Ja niin paljon kuin taivas on maata korkeampi, ovat minun tieni korkeammat teidän teitänne ja minun ajatukseni teidän ajatuksianne. Ja silloin mä vaan sanoin, että kiitos Jumala tästä lupauksesta ja mä tiedän, että tänä päivänä sä tulet tekemään jotakin sellaista, josta me ei ole voitu edes uneksua. Haluatteko kuulla, mitä tapahtuu? Joo. Haluatteko kuulla? Totta kai. Kun menin sinne vaimoni kanssa sinne elokuvateatteriin, jossa nämä nuoret oli odottamassa ja rukoilemassa, istuttiin sellaisessa ringissä, niin siinä draamaryhmässä, Jyväskylästä tulleessa draamaryhmässä oli nuori tyttö, joka sanoi, että hän sai merkillisen raamattupaikan tänä aamuna Jumalalta, kun hän oli rukouksessa. Ja hän kaivaa hänen raamattonsa ja avaa sen juuri tästä samasta kohdasta ja lukee sen meille kaikille. Ja silloin mulla kävi sellaiset väreet täällä, että mä tiesin, että Jumala, sä itsekin sanot aina, että kahden tai kolmen todistajan nojalla jokainen asia vahvistetaan. Ja tämä tyttö vahvisti, että se mitä, vaikka mä en epäily hetkeäkään, etteikö se ollut Jumala, mä tiesin, että mä kuulin Jumalan äänen, mutta se, että Jumala vielä vahvisti, ja mä kerron sitten koko ryhmälle, että mä sain prikulleen tämän saman raamatun paikan, ja nyt kuinka ollaan valmiita, että nyt Jumala tekee jotakin suuremmoista tänään meidän kauttamme. Ja kun mä olin tämän kerinnyt sanoa, niin yhtäkkiä pyhäenki alkaa jälleen puhumaan ja antaa strategian ja suunnitelman, millä tavalla toimitaan. Ja mulle tuli ihan, tuli niin kuin, tunsin oikein, kun Jumalan armeijan ylikenraali Jeesus, niin hän oikein sanoi, että Timo, mahdollisimman nopeasta Ullevin stadionin pääporttien eteen. Ja mä heti komensin ja sanoin näille aktiolaisille, että nyt nopeasti autoihin ja nyt lähdetään ajamaan, että tämän stadionin pääporttien eteen laulamaan. Kitarat mukaan, tampurinit mukaan ja kaikkia lähdetään sinne evankelioimaan. Ja niin me tehtiin. Ja kun me saavuimme sinne, niin me huomasimme, että siinä oli 6 ruotsalaista poliisia, jotka turvasivat noiden urheilijoiden turvallisuutta. Ja tällä tavalla noin 10 metriä olimme näistä poliiseista ja tehtiin siihen rinki. Ja alettiin laulamaan ruotsiksi ja englanniksi. Ja tuli valtava, ihana semmoinen vapaus, että me oltiin kaikki niin iloisia, vapaita ja onnellisia, kun me laulettiin siinä. Ja sitten kun mä hallitsin ruotsin kielen, niin mä kuulin, kun ne poliisit siellä keskenä jutteli, että ei näin lupaa, että minkä tänne nyt tänne tuli ja tällä. Ja tämmöistä kielteistä, negatiivista ja tekivät päätöksen, että he tulevat niin kuin ajamaan meidät siitä pois. Mutta Jumalalla oli omat keinot, millä tavalla hiljesi 6 ruotsalaista poliisia. Halleluja. Elikkä sieltä tulee brittien saarelta, eli Englannista, tulee BBC:n filmiryhmä, jotka koko viikon sen näiden kisojen aikana teki otoksia sieltä ja lähettivät sitten satelliitin kautta koko maailmalle. Sieltä pätkä aina Göteborgin kisoista ja tällä tavalla. Mä muistan, kun se mikrofonin kaveri ja äänitarkkailija ja kameramies ja sitten se niiden vetäjä siinä ryhmässä, niin tulee nöyrästi kysymään multa, että onko mitenkään mahdollista, että me halutaan filmata tätä. Tämä on niin mahtavaa tämä teidän laulanta, että me halutaan filmata koko maailmalla. Mä sanoisin, että let's burn, anna palaa. Atselle, kun mä katsoin sitä filmiporukkaa, kun ne äänitarkkailija ja tämä kameramies, niin aina etti kaikki ne kaikista iloisimmat ja vapautuneimmat ja onnellisimman näköiset kasvot sieltä ja pörrä saada pitkään niissä kasvoissa ja sieltä tulee tätä laulua. Niin heti huomasin, että kun ne rupesivat filmaamaan meitä tämä BBC-ryhmä, niin heti ruotsalaiset poliisit, jotka olivat jo tulossa, niin vetivät pakin päälle. Ja kunnioittavat sitä, että jos kerran BBC:lle kelpaa, niin kyllä meillekin ruotsalaisille poliisille kelpaa tällaiset laulut, mitä me siellä laulettiin väkevästä Jeesuksesta. Ja sitten vielä tapahtui toinen. Sitten kun BBC-ryhmä oli mennyt, meni muutama minuutti, niin sieltä tulee Ylen Ykkösen urheiluruutu.
ja kysyy, kun ne näki, että BBC tuota, filmaa meitä, niin kysyivät nöyrästi, että saataisiko mekin filmata, jolla tietysti on heille luvalle, että olkaa hyvää siitä vaan, ja niin hekin filmasi. Ja Sari Esai oli viimeisen kerran kisoissa, ja tällä kerralla hänen vuoronsa ei ollut voittaa, vaan nyt hän tuli neljänneksi siellä Göteborgin kisoissa, ei tullut mitalia. Mutta oli niin ihana nähdä, että tämmöinen kristitty, tervehenkinen kilpailija, niin kun häntä haastatellaan sitten, me emme nähneet sitä, mutta Suomen puoli 9 uutisessa ja sen jälkeen tulee ne urheiluutiset. Niin siellä Sari Esaja haastateltiin ja kysyttiin, että mitenkäs nyt, että kun ei mitalia tullut ja näin, niin Sari vaan nöyrästi sanoi siinä tuota kristittynä urheilijana, että nyt oli kuulkaa toisten vuorovoittaa, että ei se aina niin tärkeä on, että sitä mitalia, vaikkei sitä saiskaan ja tällä. Ja oli ilo, että muutkin saavat siitä tulla osalliseksi. Tosi ihanasti, niin kuin pehmeästi ja lämmöllä niin kuin puhui siitä, eikä minkäänlaista pettymystä, eikä katkeruutta tai mitään, että nyt ei tullutkaan tällä kertaa mitalia. Ja sitten ne, jotka katsovat tätä urheiluruutta, niin sen Sarin haastattelun jälkeen laitettiin meidän laulua, kun me lauletaan sen. Näytettiin koko Suomen kansan. Tällainen on Jeesus. Mä ymmärrän, minkä tähden Raamattu sanoo, että kun Jumalan mies, mä uskon, että Paavali kirjoitti hebrealaiskirjan, että minulta loppuisi aika, jos minä puhuisin Gideonista, Baarakista, Simpsonista ja niin edelleen, näistä Jumalan ihmisistä, joiden kautta Jumala teki uskomattomia tekoja. Ja nyt tänä iltana pitää todeta, että minusta tuntuu, että minulta loppuisi aika, jos kertoisin vielä muutamia väkeviä ihmeitä, joita Jumala tekee, mutta tämä kaikki rohkaiskoot meitä. Amen. Ja jos joku nyt ajattelee sitä, että kun saa elää tällaisissa ihmeissä Jeesuksen kanssa, että on vaara, että ylpistyy. Ja tiedättekö, mä sanon sydämestäni teille, mitä enemmän mä näen. Jumalan ihmettä. Sitä nöyrimmäksi mä tulen Jumalan edessä. Koska mä tiedostan, mitä on ylpeys. Raamattu opettaa, se on saatanan luonteen pääominaisuus. Totta. Nimenomaan ylpeys langetti hänet. Ylpeys, hänen itsensä tuli se ylpeys niin, että hän halusi syrjäyttää Jumalan valtaistuimet ja ottaa Jumalan paikan. Joo. Ja yksi kolmasosa enkeleitä lankesi hänen kanssaan tuohon samaan ja niistä tuli näitä demoneita, jotka työskentelevät operoilla Luciferin kanssa. Niin mä en halua olla missään tekemisissä sellaisen pääluonteen kanssa, mikä on saatanan luonteen pääominaisuus, eli ylpeys. Ja mä uskon, että teillä kaikilla on samaan, että mitä tahansa Jumala tekee teidän kautta, niin te annatte vain ainoastaan kunnia Jeesukselle, koska ne ei ole meidän tekoja, me ollaan vaan sivusta katsojia ja annetaan kaikki kunnia hänelle, mitä ikinä hän tekee. Näin. Ja sitten vielä tähän loppuun, niin siihen sanoo sitten aamenen. Herran sanan vaikutus, mitä se saa aikaan, tämä Jumalan sana, kun me tähän poraudumme, uskomme ja alamme sitä toteuttamaan omassa elämässämme. Niin kuin sade ja lumi tulevat taivaasta, eivätkä sinne palaja, vaan kostuttaa maahan, tekee sen hedelmälliseksi ja versovaksi, niin että se antaa kylväjälle siemenen ja syöjälle leivän. Niin käy myös sanani, joka minun suustani lähtee. Ei se palajan luokseni tyhjiin toimin, vaan toteuttaa sen, mitä minä haluan. Ja saa menestymään sen, mitä varten minä sen lähetin. Eli yksinkertaisesti, sanani, Jumala sanoo tässä, sanani saa asiat tapahtumaan. Aamen. Kyllä. Jumalan sana, niin kuin kylväjä, aamen, joka kylvää siemenen, niin tietää, mitkä on seuraukset. Jumalan sanassa, se on elävä siemen, siinä on eläväksi tekevä henki. Siinä on parantava vaikutus, siinä on parantava henki, siinä on pelastava vaikutus. Se pelastaa ihmisen ja antaa ihmiselle synnit anteeksi ja avaa ihmisten sydämet, kun me kylvämme uskollisesti Jumalan sanaa. Niin ihmisten sydämet vaan avautuu ja he ottavat Jeesuksen vastaan. Ja nyt yksinkertaisesti tässä Jumalan sana, niin käy myöskin sanani, joka minun suustani lähtee. Se ei palaja luokseni tyhjän toimi. Vaan toteuttaa sen, mitä minä haluan ja saan menestymään sen, mitä varten minä sen lähetän. Joo. Jumala haluaa
sinut parantaa. Jumala haluaa antaa sinun syntisi anteeksi. Jumala haluaa vapauttaa sinut. Halleluja. Minä annan, Jumala sanoo vielä tähän loppuun, minä annan sinulle mahdollisuuksia. Ne ovat tässä ja nyt. Ei sun tarvitse odottaa huomista. Kun sä lähdet täältä, niin tuolla on ihmisiä, jotka ovat niin ahdistuneita tänä päivänä. Mä sanon, että mä en ole ikinä Suomessa, kun kiinnän ristiin ja rastiin tätä maata. Mä en ole ikinä Suomessa kohdannut niin avoimia, niin vastaanottavaisia ihmisiä kuin tänä päivänä. Sekulaari maailmana uskomattomat ihmiset on ylikypsiä. Kyllä. Ja nyt meidän kristittyjen, ei ainoastaan evankelistuja, vaan se on kaikille meidän tärkein tehtäväni, voittaa sieluja Jeesukselle. Rohkeasti avata suusi. Sä tulet yllättymään, kun sä rohkeasti toimit ja alat puhumaan Jeesuksesta ihmisille. Niin käsittämättömän hyvä vastaanotto. Siis 99,9% vastaanotto. Nyt on kokemuksia Seinäjoelta ja nyt on kokemuksia junasta tänne matkalla. Ja nyt on kokemuksia täällä Seinä, mikä tää Helsingissä ja näin. Niin 100% vastaanotto. Yksikään ei ole torjunut, kun ollaan evankelioitu tällä kadulla. Mä en ainoastaan julista täällä tämmöisissä tilaisuuksissa ja tällä, niin mulla joku soitti, että onko sä mitä sä oot siellä tekemässä siellä Helsingissä? Mä sanon, että mä teen sitä, joka on mulle yhtä luonnollista kuin syöminen. Evankelioida, ottaa kontakti ihmisille, rakastaa heitä ja ohjata heidät Jeesuksen kohtaamiseen. Se on maailman parasta. Ja sitten vielä tähän loppuun mä sanon, että tiedätkö ystävä, sä et ole koskaan niin lähellä Jumalaa kuin silloin, kun sä johdatat jonkun ihmisen Jeesuksen. Koska tämä kirja sanoo, ainoastaan tämä, mitä sinä teet täällä, odotat jonkun ihmisen Jeesuksen luokse, niin ja kun sä julistat hänelle synnin päästön, niin taivassa alkaa semmoinen reaktio, että kaikki enkelit alkavat yhdessä Jeesuksen kanssa niin pitämään valtavat ylistykset ja karkelot ja ilonjuhlat taivassa, kun yksikin syntinen tulee uskoon ja antaa elämänsä Jeesuksen. Aattele, sä pystyt saamaan taivaankin niin liikkeelle, kun sä johdatat jonkun Jeesuksen luokse. Koko enkel-armeija alkaa ylistämään, kiittämään Jeesusta ja Jeesus hymyilee ja on iloinen siitä, että sä teet sitä, mitä hän tahtoo sinut tekemään. Nyt me painetaan päämme rukous. Jeesus. Halleluja. Kiitos Jeesus. Ihana Jeesus. Halleluja. Kiitos Jeesus. Me olemme sinulle kaikki kunnia ja kaikki kiitoksia, niin kuin rukoilimme tuossa alussa. Kaikki, mitä me olemme sanoneet tänä päivänä, niin me olemme halunneet sen tehdä koko sydämestämme, koska me rakastamme sinua yli kaiken. Sinä olet ensimmäinen ja sinä olet viimeinen. Ei ole ketään sinun vertaistasi, Jeesus. Kenenkä me vertaisimme sinut? Kiitos, että olet ollut niin paljon. Kaikki 52 vuotta. Jotka ovat menneet niin nopeasti, jotka ovat olleet niin 100% täynnä tapahtumia. Kiitos elämästä, jonka olet lahjalla antanut. Ja me kiitetään ja ylistetään sinua siitä, että tässä tilaisuudessa sinä tulet kohtaamaan vain sen tähden, että Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Tänä päivänä sama Jeesus, joka teki ihania asioita raamattupäivinä, on täällä meidän keskellämme. Ja siitä me annamme kaiken kiitoksen ylistyksen ja kunniasi. Kirkkauden Herra. Nyt kun me ollaan tässä rukouksessa, niin mä haluan kysyä, ja mä myöskin tuolle kameralle puhun nyt, niin ne ihmiset, jotka katselevat tätä tilaisuutta jälkikäteen, niin mä haluan oikein, että me jokainen täällä ja siellä kodeissa ja missä ikinä katsot ja seuraat tätä ohjelmaa, niin että sun kohdalla voisi toteutua se, niin kuin laulutekijä sanoi, että sydän kun auki on, sinne Jeesus tekee asun. Mä sanon sulle, rakas lähimmäinen, avaa sydämesi Jeesukselle. Teet elämäsi ihmeellisimmän valinnan ja ratkaisun, joka kantaa kerran Jumalan ihanaan kirkkauden taivaaseen. Ja nyt mä haluan kysyä, kuinka moni teistä, jotka olette täällä, niin haluatte saada Jeesukselta pelastusvarmuuden, niin nosta heti nyt käsi ylös ja anna merkki Jeesukselle. Ja sinä totisesti saat sen kokea, että sinulla tulee 100% varmuus siitä, että sinä olet matkalla taivaaseen ja sinun syntisi on anteeksi annettu ja saatu. Ketä saamme muistaa rukouksen? Sinä, joka haluat, sieltä nousee käsi, sieltä nousee käsi. Jumala näkee ja tietää teidät. Kiitos Jumalalle. Ja nyt Herra näki, täällä on nyt jo tähän mennessä ainakin 3 ja siellä takana vielä 4. henkilö, joka haluaa saada Jeesukselta pelastusvarmuuden.
ja varmasti siellä kodeissa ja missä oletkin, ystävä, sinä myöskin haluat avata sydämesi Jeesukselle. Ja nyt me pyydämme yksinkertaisesti syntisen rukouksen kautta Jeesukselta kaikkia syntejä anteeksi. Ja tehdään sillä tavalla, että kaikki nyt, jotka olemme täällä, niin autetaan nyt näitä ihmisiä täällä ja sitten ne, jotka ovat tuolla seuraamassa tätä kodeissa ja missä ovatkin, niin yhdessä rukoillaan syntisen rukous. Ja sen rukouksen jälkeen taivaan portit aukeaa Sepposen selälle. Ihana Jeesus. Ja nyt kaikki yhdessä rukoillaan nyt, ja puhutaan Jeesukselle, sanotaan näin. Rakas Jeesus. Rakas Jeesus. Kiitos, että tänä iltana saan antaa elämäni sinulle. Aivan kokonaan. Ja pyydän Jeesus nöyrästi. Anna kaikki tekemäni synnit anteeksi. Puhdista minut. Ja vapauta minut. Kaikista synneistä. Kiitos, että kuolit minun tähteni. Kolkatan ristillä. Ja saan tänä iltana. Kaikki syntini anteeksi. Jeesuksen nimessä ja veressä. Kiitos, että kirjoitit minun nimen. Taivaaseen. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Jumalan palvelijana. Mulla on etuoikeus ja kunnia saada julistaa sinulle Jeesuksen Kristuksen nasarettilaisen nimessä ja maahanvuotaneessa veressä. Kaikki sinun syntisi anteeksi annetuiksi ja saadoiksi. Ja nyt ne on upotettu meren syvyyteen. Nyt ne on heitetty niin kauaksi kuin itä on lännestä. Ja nyt Jumala ei edes muistelekaan siellä valtaistuimellaan sinun rikkomuksesi ja syntiäsi. Niitä ei yksinkertaisesti enää ole, vaan ne on kaikki anteeksi saatu ja niitä ei enää ole. Ole siunattu Jeesuksen nimessä ja sanon sinulle vielä tähän loppuun, että taivas ei olisi taivas, jos et sinä olisi siellä. Eli minun toivotukseni on, taivaassa tavataan. Joo. Siunausta sinulle. Kiitos. Amen. Amen. Vielä sairaat. Joo. Otetaan vielä toinen rukous. Psalmissa sanotaan 107, että kiitä Herran minun sieluni. Äläkä unnoita, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi ja parantaa kaikki sinun sairaudet. Halleluja. Amen. Ja nyt me kiitetään ja ylistetään Jeesusta, että ihan samalla yksinkertaisella luottamuksella ja uskolla. Siihen ei tarvitse mitään muuta kuin vain ainoastaan uskoa ja luottaa siihen, että Jeesus on voittanut sairaudet Golgatalla ja kantanut kaikki sairaudet. Ja sinä saat vaan yksinkertaisesti nyt vastaanottaa terveyden. Se on Jeesukselta lahja, niin kuin pelastus on lahja. Ja me vaan otetaan se uskolla ja luottamuksella hänen ihanetaan vastaan. Ja nyt tehdään sillä tavalla, että laita käsi vaikka sinne, jos pystyt, niin sinne sairaan paikan päälle sun olemuksessa. Tai jos ei muuta, niin voit laittaa vaikka sun pään päälle ja Jumala tietää, että mikä sairaus on. Ja nyt me tehdään ystävät sillä tavalla, että nyt minä en ainoastaan rukoile. Mä tiedän, että teillä kaikilla on ihan määrä osa ja tarpeeksi uskoa. Me kaikki yhdymme nyt rukoilemaan uskon rukouksen niin, että sairaudet väistyy yksinkertaisesti Jeesuksen nimessä. Ja rukoillaan kaikki vaikka ensiksi ääneen ja sen jälkeen mä rukoilen vielä vapaasti. Ja me sanotaan nyt kaikki yhteen, se on meidän tunnustus Jeesukselle. Sanotaan näin, että rakas Jeesus, minä luotan. Ja uskon, että sinä voitit Golgatan ristillä kaiken sairauden, jotka ovat sitoneet ja ahdistaneet minua. Jeesus rakas, kiitos, että haavojesi kautta olen terve, olen parannettu sairauksista Jeesuksen nimessä. Nyt julistan Jumalan palvelijana Jeesuksen nimessä ja maanvuotaneessa Golgatan veressä kaikki sairaukset. Sairaudet myöskin pois pyyhityiksi. Kiitos Jeesus, että sitä, joka sinun tykösi tulee, sinä et heitä ulos. Ja se tarkoittaa sitä, että me olemme tulleet sinun tykösi. Me olemme saaneet syntimme anteeksi tänä iltana. Ja me saamme kokea, että myöskin kaikki sairaudet parantuvat Jeesuksen, Kristuksen Jumalan pojan hallinta. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus.
Kiitos Jeesus. Ylistys ja kunnia. Kiitos Pyhä Henki. Pyhä Henki menee penkkiriviltä penkkiriviltä. Jumalan kirkkaus on laskeutunut meidän yllemme tänä iltana. Ja sinä vaan uskossa saat ottaa vastaan Jeesukselta sen, mitä hän sinulle tarjoaa. Täydellisen terveyden. Kirkkauden henki, Jumalan henki, Pyhä Henki koskettelee. Ja on antaa sinulle sitä, mitä tarvitset. Jeesus on Kristuksen sanottavasti. Halleluja. Sinä vaan alat kokemaan siellä, että sun olemuksessa menee sellainen lämpövirta. Se on Jumalan sanasta tullut voitelu, Jumalan sanasta ja lupauksista tullut Jumalan parantava voima. Halleluja. Pyhä Henki vaan koskettelee Jeesuksen Kristuksen nimessä ja hänen kunniaksi Pyhä Henki koskettelee. Halleluja. Täältä lähtee paljon terveitä tänä iltana Jeesuksen Kristuksen. Kunnia nimellesi Jeesus. Kunnia nimellesi Jeesus. Eikö ole ihana, että tämä on näin yksinkertaisesti? Ihana Jeesus. Se on ihan sama, kun sä meet lääkäriin ja lääkäri kirjoittaa sulle reseptiä. Kun sä menet apteekista hakemaan sen lääkkeen, niin sä uskot siihen lääkäriin, sä uskot siihen reseptiin, sä uskot siihen lääkkeeseen, että se toimii. Ja nyt tänä iltana meillä on ollut Jeesus ylilääkäri, meillä on ollut resepti, Jumalan sana. Ja tässä Jumalan sanassa on myöskin lääke, joka parantaa hallintaa. Nyt me olemme Jeesuksen vastaanotolla, eikä tarvitse jonottaa 8 tuntia. Hän tekee sen sekunnissa. Silloin kun sairas paranee, niin sairaudet lähtee sekunnissa, siinä ei tarvitse yhteisenä. Kiitos. Eiköhän kaikki lähetetä Jeesukselle lentosuukkoon. Halleluja.